Oi. Ahus. Tervehdys katsojat ja tervetuloa uudelle Hujun videolle. Boge 360. Sä olit pyytänyt tätä videota kauan. Nyt sä sen saat. Viimeistä videosta, onko siitä joku 2 vuotta aikaa? Vuosi, puolitoista, en tiedä. Joka tapauksessa aika on kulunut. En ole jaksanut tehdä YouTubea. Se on menneet talven lumia. Paitsi nyt ei ole enää, koska tässä sitä seistää. Aika on kohdellut eri tavoin ja ajattelin, että ei pidetä enää pientä katsojakuntaani eli Bogea jännityksessä enää pidempään, vaan nyt tehdään uusi ASMR-video. Sinänsä vähän harmittaa kuvata tämä intro, koska oloni ei ole mikään seksikkäin, mikä se toisaalta ei juurikin olekaan. Mutta kuvittelin, että eiköhän nyt ole vihdoinkin aika tehdä jotain kontenttia tälle kanavalle, vaikka siinä ei ole mitään järkeä. Saada vähän lisää näyttökertoja, vähän aktiivisuutta tänne ja näyttää vihdoinkin tämän vitun naama, jotta tulevaisuudessa, jos videoiden teko lähtee taas uuteen nousuun, niin on helpompaa tehdä niitä videoita. Joo. Ja tosiaankin katsojakunnasta vielä sen verran, että eihän näitä videoita vittu kukaan muu juuri kato, kuin ne, jotka tietää jo, miltä mä näytän ja tietää, millainen tohelo mä oikeasti olen oikeassa elämässä. Mutta tälleen se nyt vaan on, joten eiköhän mennä itse ASMR-osuuden pariin, koska en osaa tehdä mitään muuta tälle kanavalle. Hädin tuskin sitäkään. Mutta very yes. Saatana. Hei, ihan nyt vaan vinkki vitonen. Käykää äänestämässä tilastokeskuksen sivuilla tilasto-olympialaisessa yleisöäänestyksessä Allegro-tiimin videota voittoon. Laitan linkin sekä sinne kilpailuvideoon että äänestyssivulle tuohon descriptionin alle. Käykää äänestää. Veries, arvostaisin. Oi saatana. No niin, kaverit, katsojat, tervetuloa tämän videon varsinaiseen ASMR-osuuteen. Yritän nyt lähteä tätä lähestymään vähän erilaisella tavalla kuin ennen. Ja esimerkiksi kuiskailen vähän tälleen ohi mikistä ja vähän pehmeämmin, jotta ei tule yhtä terävää puhetta. Ja
missä valossa